oikein paljon tarjota tänne uuden Lego Dimensions-osan pariin, jossa viime kerralla vedettiin tarinakenttässä Ninjago-maailmassa elementtiturnausta siellä. Ja tässä osassa meidän tutkii Ninjago-maailmaa vähän tarkemmin, kun meillä on pelattavana hahmona, mikä ollaan jo nähty aikaisemmissa osissa. I hope you haven't summoned me just to jumpstart a car. Ei, vaan saatu tutkimaan meidän kanssa Ninjago-maailmaa. Ja Chain lisäksi meillä on myöskin, mitä en ole vielä näyttänyt tässä pelailussa. I am here to assist in any way I can. Zane. Ja aloitetaan tää osa tutkimalla näitten hahmojen minifiguurit ja rakentamalla ne ajoneuvot. Ensimmäisenä meillä on Jay Funpack, ja Jayn figurilla on hienot noi nunchakut tossa kädessä ja hienot printit tossa sen figuurissa. Ja sitten tässä Toitakissa, niin taustana on hänen vuoden 2015 vuoden jääninjan puku, ja sitten logona on hänen jääninja symbolinsa, tosiaan Jay on jääninja. Ja sitten on myös Zane Funpack, missä tulee tää Zane-figuuri, jolla silläkin on, mä kyllä tykkään näistä, miten yksityiskohtaisesti näillä Ninjago-hahmoilla on nämä kaikki torso ja jalkojen printit ja sitten nämä ihmenin ja ihme kypärät, huivijutut päässä. Mut sitten Zaneillä sitten on kasvot vähän erilaisempia, että sitten sillä on vaihtoehtoisena kasvuna sitten aika erinäköiset. Mä en tiedä, se varmasti perustuu kanssa sarjaan. Itse asiassa mä sanoin väärin, että Jay oli sähköninja ja Zane on sitten jääninja. Eli Zanein toitagi perustuu sitten hänen tähän jääninja pukuunsa ja sitten myöskin sitten symbolina sitten on sen jääninja symboli. Mut joo, käydään molemmat paketit, nämä funpackit, nämä on tosiaan kaksi erillistä funpackia, niin ne molemmat tässä nyt suoraan putken läpi, niin rakennetaan aika tämä J-funpackin nämä kolme ajoneuvoa, ja sitten sen jälkeen tämän putkeen myöskin ne Zanein kolme ajoneuvoa, niin puhutaan tästä J-stä, tai no puhutaan aikanaan Ninjagosta vähän yleisesti. Eli Ninjago Masters of Spin Jitsu on vuonna 2011 alkanut yhdysvaltalainen animaatiosarja, joka perustuu Legon samannimiseen lelusarjaan. Ja sarjasta tuli sitten myöskin vuonna 2017 leffa nimeltä Lego Ninjago -elokuva. Ja tämän leffan mä oon nähnyt, mutta sitä sarjaa mä en ole nähnyt, mutta mun käsittääkseni se leffa on aika erilainen siihen sarjaan verrattuna. Ja tässä sarjassa Sensei Wu, joka on Ninjago maailman ensimmäisen Spin Jitsu -mestarin poika, on etsinyt käsinsä 4 nuorta poikaa, eli tää Jay ja Zane, ketkä tässä nyt meillä hahmona olikin, ja niiden lisäksi myöskin Kai ja Cole. Ja tää Spin Jitsu, niin se on ton Ninjagon tollanen oma ninja-taistelutyylinsä. Ja Sensei Wu siis koulutti pojista ninjoja, joiden tehtävänä on suojella Spin Jitsun 4 kultaista asetta samukai-pahikselta, ei siis samurai-pahis, vaan samukai-pahis, joka pyrkii toimittamaan ne Manalassa vankina olevalle Wuun pahalle veljelle, Lordi Karmadonille. Ja ninjojen on myös pelastettava Kain sisko Nya samukain kynsistä. Ja nämä 4 kultasasetta on, ja näihin mä en tiedä mitään virallisia suomennoksia, mutta mun itseni suomentamana ne on eeppisesti sanottuna Tulen miekka, sitten myöskin Samurai Nunchakut, Jääheittotähdet ja Järjestysviikate. Sitten jos käsitellään tähän Jay-hahmoon tarkemmin, niin Jayn koko nimi on Jay Walker, paitsi syntyessään se oli Jay Gordon. Hän on sininen ninja ja salaman mestari, ja tästä voikin nokkelimat sitten päätellä, että hänen kultaisena aseena on salama nunchakut, mitkä tuossa minifigurissakin nähtiin sen käsissä. Ja Jay on näistä pojista se, joka ensimmäisenä oppii tänne Spin Jitsu-taidon. Ja lapsena hän asui romuttamolla, jossa hänen adoptiovanhemmat asuu edelleen. Ja ilmeisesti ninjailulla ei sit tienaa tarpeeksi hyvin, tai Jay ei heistä oikein tykkää, koska hän ei ole niille ostanut parempaa asuntoa. Mut Jayn todelliset vanhemmat onkin Cliff Gordon ja alkuperäinen salaman elementaalimestari, joten ihan ehkä ymmärrettävää, jos romuttamo vanhemmat on, niin on iso letdowni noitten jälkeen. Ja Jay on sitten rakastunut Kain siskoon siihen Nyaan, mut sitten plot twist, Cole on sitten myöskin, tulee eeppisiä kolmiodraamoja varmasti. Muuten sitten Jay on rento
tyyppi, joka jatkuvasti vitsailee huonoja vitsejä, jotka ovat vain hänestä hauskoja. Mä voin kyllä samaistua tohon. Ja sitten tää Stormfighter-ajoneuvo, mikä tässä rakennettiin, niin se on Chain-kulkuneuvo, joka on muuntautunut Chain-salama-nunchakuista. Eli tää on hyvin hämmentä, koska mä en oo sarjaa nähnyt, niin ilmeisesti nämä ihme kultaiset aseet pystyy sit muuttuu ajoneuvoiksi. Ok. Sitten jos Chain ei pysty enää keskittymään kunnolla, niin sit se alus muuttuu takaisin nunchakuiksi. Ja fun facteenä, niin tää Chain-design perustuu vuoden 2015 ekaan puoliskoon Lego-setteihin ja sit myöskin sen TV-sarjan jaksoihin. Mutta sitten spoiler, siinä sarjassa hänen asensa, eli nämä nunchukit, niin ne on tuhoutunut ennen kuin Jay käytti tätä pukua. Että tässä on tämmöinen tietty plot hole tai väärin tehty tämä minifiguuri, koska se pitää niitä nunchukui kädessä, vaikka ne pitäisi olla tuhoutunut. Mutta TV-sarjassa häntä ääninäytteli Michael Adamthwaite, mutta pelissä Kerry Shale, joka sitten kuitenkin on Jayta ääninäytellyt myös Lego Ninjago Nindroids ja Lego Ninjago Shadows of Ronin peleissä ennen tätä Lego Dimensionsia. Sitten siirrytään Zane funpackin, eli Zane-hahmoon, ja Zane on ensimmäinen Nindroid-androidi ja valkoinen ninja, jonka on rakentanut henkilö nimeltä Dr. Julien. Ja tää Julienin Zane-designeista rakennetaan myös muita Nindroideja, joita vastaan nämä ninjat sitten taistelee, eli käytännössä Zane on niinku pahis, mut mikä on sitten niinku hyvis. Ja Sensei Wu koulutti Zaneista jäänmestarin ja erään taistelun takia Zanein piti uhrautua, mutta sitten myöhemmin paljastui, että hän oli rakentanut kehonsa uudelleen titaniumista. Zane oli aluksi hyvin vakava, eikä hänellä ollut huumorin taju, eli toisin sanoen ihan semmoinen perusrobotti. Mutta sitten titanikehonsa rakentamisen jälkeen hän alkoi hyväksymään itsensä ja hänestä tuli avoimempi ja parempi ystävä muille ninjoille. Vaikka mä oon sarjaa nähnyt, niin toi kuulostaa niin semmoiselta perustämmöiseltä, että mikä on sarjan tai jakson opetus. Niin kuin tarina arkilta. Ja Zanein ajoneuvo oli, tai on tää Ninjakopter, niin tää Ninjakopter oli sarjassa alussa se nimellä Hovercopter, mut sitten Ninjakon pahis nimeltä Digital Overlord hakkeroi hovercopterien ohjausjärjestelmät, mut sit Zane kuitenkin onnistui hakkeroimaan yhden näistä hovercoptereista takaisin, tehden siitä sitten tän Ninjakopterin. Siinä missä Chain-vaatteet perustuu vuoden 2015 ekan puoliskon Lego-setteihin, niin Zanein vaatteet perustuu vuoden 2015 toisen puoliskon Lego-setteihin ja myöskin TV-sarjan jaksoihin. Mutta kuten myöskin Chain kanssa, niin myöskin Zanein nämä jääheittotähdet, mitkä sen minifigurilla on, niin nekin on tuhoutunut ennen kuin se saa tämän puvun. Ja TV-sarjassa ääni näytteli henkilö Brent Miller, mutta sitten pelissä on Jared Zeus, joka on myöskin ääninäytellyt Jane ja Nindroidsia siinä Shadows of Ronin peleissä, niin kuin se Chainkin ääninäyttelijä. Okei, katsotaan sitten upgradeit näille, niin aloitan tästä Chain funpackista, eli tää, mikä nyt tää Storm, tuo Stormfighter, niin tää Swarm Weaponi Chainille tai tälle Stormi-jutulle, niin sieltä tulee, onko se noita varmaan noita salamia, luulisin, tai salamoita, taas on niinku salamia, hauskaa. Ensimmäinen skini sitten muuttaa sen tollaseksi. Saattaa olla joku viittaus, mutta tosiaan en ole Ninjagoa nähnyt itse, niin en tiedä, mutta hieno ruskea tommonen. Sitten toinen skini, niin sitten on sitten tommonen liila, hienoa, joku tommonen ihmeen logokin tuossa päällä ja tuolla sivulla näyttäisi olevan. Ja skin kolmosessa sitten tulee keltainen ja siinäkin reunassa tuossa edessä tommoset logot on cool. Sitten Zanein tähän Ninjakopterin upgradeen, niin sen swarmi on, okei, silloin en mä tiedä vettä, en mä tiedä mitä noi on. Ensimmäinen skini sitten muuttaa sen, no pikkasen muuttuu sävy, mutta muuttuu noin logot sentään tuossa taustassa, että niistä on tommosia, en mä tiedä, vesimäisiä. Toinen skini sitten, mutta tää muuttaa hienoksi liilakseen, jota tulee taas tommosia erilaisia logoja tuohon reunalle näkyviin. Ja sitten vielä kolmas skini, niin se sitten muuttaa sen keltaiseksi ja taas logoja vähän muuttuu siihen cool. Okei, katsotaan sitten, miten nämä ajoneuvot toimii. No se on hyvä tietää, ei tulla haastamaan sitten oikeutta, jos ei se toimikaan oikeata myrskyä vastaan. Tämä on tosiaan lentävä ajoneuvo, eli nyt ei tarvi välttämättä jotain vaikka sitä Wicked Witchia ottaa mukaan, jos haluaa lentää paikasta toiseen, niin siinä suhteessa hieno ajoneuvo. Ja tämä osaa ampua tämmöisiä ohjuksia, okei, ja osaa ampua niitä myös putkeen. Sitten toinen muoto Lightning Jet, niin sekin osaa lentää cool, ja tämä osaa taas ampua tämmöistä ihme laaseri, osaako tämä ampua, okei, tämä osaa ampua myös sitten tämmöisiä perus
ohjuksesta myöskin. Ja viimeinen muoto, elektroshooter, niin sekin osaa lentää. Tää on itse asiassa aika harvinaista, että kaikki nää kolme ajoneuvon muoto osaa lentää. Tässä ampuu kans ohjuksia ja sitten osaa, okei, tässä ampuu taas kans tämmöset laaseria, mutta tää on tämmöset oikein kunnon niinku sähkölaaseria. Ja sitten, että ajoneuvojen musiikki-iskuna on vielä. Vitsi, toi on hyvä biisi, herran jestas. This feels a little more snug than I recall. Okei, ilmeisesti varmaan siinä sarjassa on ehkä ollut vähän isompi tää Zeinin ninjakopteri. Mutta tääkin osaa tosiaan lentää, lisäksi osaa tämmöisiä samanlaisia ohjuksia kuin toi Chain-ajoneuvo. Toinen muoto, Glaciator, niin sekin osaa lentää. Tää on itseasiassa hauska niinku tämmönen nimiviittaus, että tää nimi on tuttu vuoden 2009 Lego Power Miners-setistä. Vaikka ei tää Glaciator-ajoneuvo liity mitenkään, mutta siinä setissä Glaciator oli tämmönen ihme kivimonsterin nimi, niin aika hauska tämmönen niinku vanha viittaus. Mutta tää osaa tosiaan ampua kans niinku ohjuksia, ja ei oikein muuta. Itseasiassa mulla oli väärät ohjukset päällä. Tää ampuu tämmösiä jääohjuksia. Ja okei, mutta se jää hienosti on niinku jäätä. Oi, tuo muuta aika siisti efekti, että siis sieltä on seinän tuolla jäätäkin tolleen hienosti. Ja kolmantena muotona on Freeze Fighter, ja sekin osaa lentää. Vaikka mä just pääsin sanomassa, että tuolla Jailla on aika harvinainen se, että kaikki ajoneuvot osaa lentää, mutta en mä tiedä, ilmeisesti se on joku Ninjagon juttu sitten, että kaikki osaa lentää, mutta en kyllä muista, että kovin monella muulla hahmolla ainakaan olisi tämmöistä, että kaikki ne kolme muotoa osaa lentää. Mutta ampuu tosiaan sitten kans ohjuksia, okei, se ampuu ihan tuollaisia perusohjuksia, mutta sitten se kans ampuu tuommoista ihme jäälaaseria. Mut joo, tässä meillä tosiaan oli Jay Funpack ja myöskin Zane Funpack. Mutta Lego Ninjakosta on myöskin muita paketteja olemassa ja on herkkua varmasti kaikille Ninjago-faneille, koska koko Ninjakööri on pelattavina hahmoina. Siispä muita funpackeja on ensimmäisenä on Nya Funpack, jota hän näyttelee eri ääniä kuin sarjassa. Ja hänellä on ajoneuvona Samurai Mech. Sitten on myöskin Lloyd, jota sitäkin hän näyttelee eri ääniä kuin sarjassa. Ja sitten ajoneuvona hänellä on Lloyd's Golden Dragon. Ja kolmantena on Sensei Wu, jota sitäkin äänennättelee eri äänennättelee kuin sarjassa. Ja Wuun ajoneuvona on Flying White Dragon. Lisäksi sitten on myöskin olemassa yksi Team Pack. Ja tämä on ensimmäinen Team Pack, mitä tässä pelailussa tulee meille vastaan. Ja Team Pack on käytännössä niin kuin kaksi funpackia yhdessä. Eli siinä tulee kaksi hahmoa ja kaksi ajoneuvoa, mutta ei tule niin kuin mitään uutta pelattavaa sisältöä, eli kanssa se unlockkaa vaan pääsyn siihen Adventure Worldiin, eli ei tule mitään tarinakenttää tai mitään. Ja tämän teampakin ensimmäisenä hahmona on Cole, jota ääni näyttelee Taylor Clark Hill, joka on myöskin äänetellyt häntä pelissä Lego Ninjago Ninroids ja siinä myöskin siinä Shadows of Ronin pelissä. Ja hänen ajoneuvona on Boulder Bomber. Ja toisena hahmona on Kai, jota äänennättelee Rasmus Hardiker, joka myöskin on äänennättänyt häntä pelissä Lego Ninjago Shadows of Ronin. Ja itse asiassa Kain sarjan äänennättelijä Vincent Tong on sanonut, että häntä eikä näitä ketään muita ninjoja ole edes pyydetty ääninäyttelemään tähän Lego Dimensionsiin. Eli se, että ei ole tutut sarjan äänet tässä näin, niin se mun täytyy myöntää, että se nyt on sitten Lego pelin tekijöiden vika. Jos kerta ei ole edes pyydetty niitä alkuperäisiä ääninäyttelijöitä. Mutta tämä Lego Ninjago on kilttisarja siinä suhteessa, että näistä saa valita ihan minkä paketin tahansa, mutta tosiaan yksi näistä paketeista on pakko valita, että pääsee siihen Ninjagon maailmaan. Mä itse suosittelen eniten tätä Zane Funpackia, koska hän on ainoa Ninjagon hahmo, joka osaa sukeltaa, ja tällä kyvyllä sitten avaa paljon enemmän mahdollisuuksia kuin nämä muut Ninjagon hahmot. Mutta jos teillä on jo joku hahmo, joka osaa sukeltaa, niin sit voitte valita sen paketin, mikä on kaikista kiinnostavin tai halvin. Ja täältä löytyy Ninjagon portti, ja siinä on ilmeisesti Anacondrain päitä siinä. Ja en sit tiedä, onko tässä jotain muita viittauksia, kun en ole tosiaan sarjaa nähnyt. Mut hypätään sisään ja katsotaan, mitä kaikkea nämä hahmot puhuu noissa portaaleissa. Oh man, these kind of vortexes never lead to good news! You know, these things might make you feel nauseous, but it's faster than taking a bus! Se on ihan totta kyllä. I calculate that this dimensional tunnel is leading somewhere. Dangerous. Se on sun kotipaikka. The technology required to create this dimensional tunnel must be very sophisticated. Mä oon aivan samaa mieltä, en kyllä itse osaa tehdä. Oh my god! Täällä soi Ninjagon tunnusbiisi. Okei,
Okei, lähdetään taas lentäen tutkimaan tämän Ninjakon paikkaa, niin mä en tiedä, onko tämä aloituspaikka, kun tämä Ninjakoiden oma kotipaikka kylänsä tai jotain. Tässä on ainakin toi Steep Wisdom Tea Shop, mikä on toi Sensei Wun omistama semmonen ihme joku, en mä nyt tiedä, onko se kahvila oikea termi, mutta tommonen niinku teetalo, tea house. En mä nyt tiedä, mitä sitä nyt suomeksi sanotaan. Mutta jos aletaan tänne suuntaan kertämään, niin täällä on jotain hienoja tommosia portteja ainakin, mutta sit tota, niin tossa on minikitti-eventti, mikä saa se minikitti sit tarina. Tarinakentästä on sekin sitten pian tekemään. Mä en tiedä mikä temppeli tää on, mutta täällä on hieno tommonen temppeli. Ja mä kyllä tykkään tässä, että täällä on tämmösiä, miten tämmönen niin kuin metsäinen paikka tää ikään kuin on. Mut sit täällä meillä löytyy ranta. Hienoa, mutta ainakin tossa hienoja logoja tossa, tossa niin kuin tässä. Noi lipusta tulee mieleen Amazing Race reality-ohjelma. Mutta varmaan sit oikein tuttu jostain sit sarjasta. Mutta sitten täältä kun mennään, niin mitäs tää löytyy? Täällä onkin tommosia lyhtyjä. Mutta tää löytyy toi Mr. Chin's Noodle House, eli se tota, mikä... En halunnut sitä rakentaa, mutta kun oltiin siinä tarinakentässä, niin siinä tosiaan puhuttiin jo vähän tosta Mr. Chinin tosta Noodle-imperiumista. Tai Master Chinista, kun mikä sit se on se sen pahis nimi. Täällä on Fishing Village. Mutta tämä ei perustu mihinkään, siis tämä ei ole mikään oikea paikka niin kuin Fishing Village sit saaresta, mutta tämä perustuu siinä saaressa tuttuun Stixin kylään, jossa sitten Ninjo on tämmöinen liittolainen nimeltä Ronin asuu. Ja herra jumala, mikä musiikki lähti soimaan. Tämä on supereeppinen biisi, herra jestas. Katsotaan remiksi tästä tunnarista. What the fuck is this? Mikä tää biisi on? Holy Jesus, tää on hyvä biisi. Nyt mun arvostus Ninjakoa kohtaan nousi kyllä. Herra jumala. Okei. Toi oli yllättävää. Mä en muistanut ollenkaan, että tässä on tommonen super awesome EDM remixi tunnarista. Herra jes, toi kyllä täytyy etsiä YouTubesta jostain ja kuunnella kyllä useita kertoja. Mut okei, jatketaan tutkimista. Täältä se meillä löytyy Valley of Despair. Varmaan sekin tuttu siitä sarjasta, mut itse en sitä kyllä tunnista sen suuremmin. Nyt toi eppinen biisikin loppu tuolla taustalla. Mä en tiedä, että oliko se joku ton tietyn paikan oma biisi vai mikä se oli. Mut herranjumala, oikeesti ei niinku joku tämmönen lasten sarja Ninjago. Toi oli ihan liian hyvä biisi siihen. Okei, täältä se meillä löytyy joku tulivuori ilmeisesti. No joo, tulivuori. Okei, nohan tää täällä on mahtavaa. Ja tota, täällä sitten on erilaisia asioita. Okei, täällä on joku renovationikin sitten meille, mutta... Oi, mitä? Okei, mun toi täkin välkähti. Siinä oli joku semmonen juttu. Okei, täällä meillä löytyy sitten kisakin vielä, mutta täällä on oikein lämpimät olosuhteet. Ei mennä sinne kuitenkaan vielä. Jos mä onks toi muuten toi... Onks toi, mä en tiedä, että onks toi kiviröykki, onks se tarkoitus olla niinku... Anakondrai-käärmeen joku suu vai mikä se on, mutta hieno tommonen kivimuodostuma siinä kuitenkin on. Täällä meillä on joku siisti arena. Aika Master Chance arena, cool, okei. Okay. Siellä on tää on varmaan, musta tuntuu, että tossa kun renoveitataan, niin tässä saattaa tulla se tarinakentän arena sitten. Mutta okei, tää olikin tämmönen kivan pikkunen Adventure Worldi verrattuna niihin aikaisempiin Adventure Worldeihin. Mutta täällä näyttäisi olevan vettä paljon täällä alhaalla, niin katsotaan, mitä täältä vedeltä sitten löytyy, jos mennään sukeltamaan tänne. Niin täältähän meillä sitten löytyy, olisin kyllä itse asiassa voinut ottaa Chainin tähän näin sukeltamaan, kun se osaa, mutta sukeltaa. Mutta mennään niin nyt sitten Cybermanilla. Cyberman ja Zane on kuitenkin aika lähellä toisiaan, mutta täällä on joku Sunken Chunk Boat. Okei, täällä on tämmönen yksi tämmönen salapaikka sitten vielä myöskin löydettävissä, mikä on tota... Varmaan sekin tuttu sarjasta, mutta minähän en tämmöisiä juttuja tiedä, mutta siistiä, että löytyy vielä tämmöisiä juttuja. Aloitetaan kisoilla taas sitä Adventure Worldin tutkiminen. Tämä on itse asiassa hyvä sanoa, että ninjat on siitä hyviä hahmoja kanssa, että nämä juoksee paljon kovempaa kuin muut hahmot, niin nämä pääsee
kivasti juosten eteenpäin. Mutta ei kuitenkaan se niin kova, että mä pystyisin noita autokisoja vetämään näillä juosten. Mutta otan tähän tämmönen ajoneuvo käyttöön meille. Legendaarinen DeLorean auto Back to the Futureista, koska nyt tää sanoo tälle jotain. And there was me thinking my parents had tricked out their car. Niinpä, koska tän vanhemmat tosiaan oli sieltä romuttamassa töissä. Mutta otan tällä tämän minuuttiin. Uita pomppaa korkealle. Tää on tosiaan täyteen upgradeattu nyt tää DeLorean, koska en oo päässyt sitä vielä nerfaamaan tähän osaan, tai tähän tallennukseen, koska Mä en oo vielä ollut vaikka se rytussa. Okei, siinä on hyvä tuommoiset seinät kuitenkin pysättää, meidät muuten oltais mennyt tonne laavaan. Okei, mä en pysty mennä tätä tietävää eteenpäin. Ei tarvi oikeasti siitä mitenkään jännittävästi, okei. Okay. Vähän kyllä pelottaa olla näin lähellä, näin nopealla autolla, näin lähellä. Noita reunoja! Alright, which one of you did that? En ollut mä, se oli katsojat. Okei, nyt toi meni paljon paremmin toi hyppy. Otettiin meidän uskollinen Batmobile tähän nytten, kun ajaa kivasti paljon hiljempaa, niin pysytään vähän kärryllä, mitä tapahtuu. Okei, sitten nyt aletaan olla siellä, mihin me jäätiin. Joo, okei, nyt pääsin näistä kohdista läpi, niin nyt sitten uskaltaisiin vähän boostalla. Valley of Despairiin tullaan, kyllä tää on niin... Niin miten mä nyt sanon suomeksi Disper? Tää on nyt taas, kun on liikaa ollut englantilaisten juttujen kanssa niin tekemisissä, niin ei osaa suomea. Okei, tultiin tänne Jenny Noodle Shopille. Rakennetaan sitten vaikka nyt tässä, kun tultiin tähän Noodle Shopin luokse sopivasti, niin se tässä sitten suoraan heti. Mutta ennen kuin rakennetaan se, niin testataan, mitä tapahtuu, jos tämä menee skeittaamaan vähän Back to the Futures tutun hoverboardin kanssa. Didn't the Nindroids have something like this? Okei, mä en tiedä, koska mä en ole saaria nähnyt, mutta varmasti joku katsoja varmasti tietää. This restoration job is taking a lot longer than I'd hoped. And costing a lot more studs. Onneksi mulla on studeja. 40 tonnin, no sehän on halpa. Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä. Starts well spent. Mitäs sinne tulee? Sinne tulee... Pyyti! Okei, nyt mä päästään. Voisiko Jenny nyt kokata meille vähän juttuja? Okei, me saadaan joku ninjakyky. Okei, niin taas on kans mennä näkymättömäksi. Sitten tämän näkymättömyyden kanssa me päästäis tunne ilmeisesti. Onko se joku pyllö? Ei oo valvontakameroja tässä, vaan tässä on pyllö kattomassa ounoja. Se on aika creepy. Mä veikkaan, että toi kultainen pitää saada. Pum! Vai pitikö? Piti, okei, se on kultaprikki. Cool. Woo, shiny. Okei, se oli siisti. Tommonen tuli saatiin renovoitettua, niin tommonen juttu. Oi vitsi, tää Crown Pound-isku. Mitä mä saan tuolla? Okei, nyt onks saatu, mutta Crown Pound-isku. Vitsi, tää oli eppinen Crown Pound-isku. Ohohoho. Okei, sit tuli vielä toi logokin tohon näkyviin, mikä on cool. Nice. Oh, come on! I was just playing a video game back there. No niin, minäkin pelaan videopeliä, mutta täällä on meille, otas nyt toi Cybermen pois, mutta tuolla alhaalla on meille kisa, ja nyt voidaan, se on tuolla veden päällä, nyt voidaan käyttää hyvin tätä meidän Homerin auto, koska Homerin auto pystyy muuttumaan toksi Homer Craftiksi, niin tää on semmonen, millä pystyy tuolla veden päällä kivasti tälleen kruisalemaan, vitsi se kyllä kiikkuu jännittävästi. Okei, katsotaan. Tää on minuutti 20 vaatii aikaa. Mennään sinne vaan boostilla, heti vaan boostit täyteen, niin se toimii hyvin. Tämä on aika sumuinen tämä vesi. Mä kyllä tykkään tästä tämmöisestä sumu-efektistä. Vaikka sinällään mä en ole mikään sumun semmoinen suurin fani niin kuin oikeassa elämässä. Se on välillä voi olla aika kriipiä, mutta tähän artstyle se kyllä sopii oikein hyvin. Se tuo kivasti tunnelmaa tähän Ninjago-kenttään. Onko sitä nyt... Mä toivon, että tulee jotain mielenkiintoisempi juttu kuin vaan, että pyöritään vaan täällä ympäri. No nyt mennään ainakin sillä, kun me nähdään tikkaa, että hei, sehän on hieno näköala se. Rämpilän tai boostin appulla, että päästään mahdollisimman nopeasti. No okei, okay, katso, siinä on leijuva kivi oikein. Oi, katso, me nähtiin veden allekin oikein. Hei, toi, onko toi boosti? Eikö se on, mä en viitti mennä toisessa hypäyttää. Mä en tiedä, että toimiks nuo hyppyplatformit, jos mä ajan autolla siitä yli. Mutta mä en viitti nyt kisassa kuitenkaan kokeilla sitä. Oh, siellä tulee vesiputouskin, tulee siitä alas, hienoa. Siellä näkyy joku vesiputous siellä. Okei, no tää nyt ei ollut kovin mielenkiintoinen kisa tämä. Täällä tulivuorossa oli tää yksi kisa, ja mä voisin tän tehdä noilla lentävillä ajoneuvoilla, mutta ne on sen verran vaikeammin ohjattavissa kuin ihan lentävät hahmot, niin sen takia mä teen sen nyt tällä Wicked Witchillä.
Mutta voisi tehdä kyllä sillä, jos haluaisi, mutta mä itse tykkään enemmän just ohjata näin oikeastaan tuonne suuntaan. Mä hämääntyisin noista lentävistä studeista tuosta, että se olisi kääntynyt sinne puolelle, mutta ei kuitenkaan. Siitä niin täysillä siitä portin läpi, jes, hienosti. Ja sinne menee sitten, sinne mennään. Nyt on kyllä niin mielenkiintoista kommentointia puolella. Sinne mennään ja sinne mennään, mutta ainakin mä tykkään kyllä näistä lentokisoista, kun ne saatte kivasti kuitenkin sitten taas näyttää tätä open worldin paikkaa täältä. Ja mun mielestä on kyllä niin visuaalisesti ehkä kiinnostavin open world tähän mennessä, tai adventure world, koska mä vaan niin tykkään tästä ikään kuin vähän niin kuin viidakkoasetelmasta ja muutenkin tästä niin kuin ambiansesta näiden kaikkien valaistusten sun muiden suhteen, mikä tässä maassa on. Hei, mulla olisi sulle hittejä, paitsi en mä kyllä vielä ole tehdä tehtävää. Would it be okay if I took you apart to see how you work later? Mä en tiedä, haluatko tehdä sitä Cybermanille, koska Cybermanit siis luodaan Doctor Whossa niin, että ihmisiltä vedetään aivot pois päästä ja pistetään tuohon metallikehoon, niin sä saattaisit järkyttyä siihen, mitä sä näet sieltä. Mutta täällä on meille renovation, tehdään se nyt sit seuraavaksi. I could channel the power of the elements to restore this. Oh, we could just pay somebody to do it. Joo, maksetaan vaan. Blacksmith shop. Okei, Blacksmith varmaan kanssa siitä sarjasta joku tuttu hahmo, mutta ei minä siitä taas tiedä. Mutta okei, tänne tuli samanlainen kassakone kuin Simpsonissa. Cool. Ja sit on aseita siellä ja se oli muuten hienosti blendattiin tohon toi niinku rumpu. Mä olin lyömässä sitä rumpua, sit mä huomasin, että ei, se on kisaportti siinä. Okei, tää kyllä näyttää niin juoksukisalla. Tehdään juoksukisa. Miksi ei se näytä mitään aikaa? Okei. Miksi tässä on tää kello? Okei, no nyt on kello. Okei, sitä pitää niitä lyödä, okei. Ja hetken, niinku tuonne taaksepäin. Niinku tossa. Noin, okei, tää onkin hämmentävä. Mut okei, tää on ihan kuulet, että tossa niinku lyödään noita tolleen kiosta. Tän kyllä ehkä varmaan pystyisi tekemään autolla. Mutta on ihan kyllä mun mielestä kyllä selkeästi suunniteltu tätä juoksettavaksi, kun katsoo tuota kelloa aikakin. Mulla on 11 sekuntia mennä portilta toiselle, niin hyvinhän tässä näitä ehtii. Ihan mielenkiintoinen. Tässä kentässä tai Open World Adventure Worldissa on ollut kyllä ihan mielenkiintoisia tämmösiä erilaisia kisoja. Tässä oli niin kuin ensimmäinen toi veden päällä mentävä kisa ja sitten on nyt ensimmäinen tämmönen juoksukisakin, joka sekin on niinku erilainen kisa kuin normaali kisa, että tässä pitää niinku lyödä noita ja sit vasta pääsee sit portin läpi. Mut saatiin kultainen prekki, en tiedä, että niitä eri aikoja, mitä siitä oltais vaadittu, mutta cool. Whoa, where'd you buy your clothes? Big and scary? Okei, okay. Siinä oli hän sanoi noin isoille hahmoille. Mut täällä on meidän tää minikitti-eventti tässä, mihin toi edellinen kisa loppui, niin sen vieressä. Niin me päästään ratsastamaan sen kyydissä. Ja tää on taas tämmönen, että pitää päällä nappulamaa saa nopeasti, niin sit saadaan kultainen prekki. Ja tää tosiaan on minikitti-eventti, joka vaatii sen, että saa kaikki minikitit siitä tarinakentästä kerättyä. Jee, saatiin se hoidettua siitä. I should pick up a souvenir for Nia while I'm here. Joo, teepä se. Täällä voidaan käydä sitten, voidaan vaikka tehdä. This restoration job is taking a lot longer than I'd hoped. And costing a lot more studs. Joo, hei, souvenieri voisi olla tää renovation, että joo, jukeboksi, sieltähän sä saat levyn vietyä sitten nyalle. Ja mä näen tuo taustalla, kun tuon mystisen luolan, mitenkään siellä mahtaa olla. Joo, tästä tulee meille tosiaan sitten jukeboksi, millä sitten saadaan musiikkia meille sitten taas kuunneltua. Mikä luola täällä oikein on? Okei, se on vaan tämmönen pieni studioluola. Okei. Oh, se oli cool. Se otti sen ton ihme, niinku nähtiin Jane kasvot siinä Idle-animaatiossa. Täällä on meidän uusi renovation, mitä sä haluat? It's gonna cost a small fortune to get that boat hauled out of the sea. Recover the boat. Hetken, eikö siinä Lego Ninjago leffas ne taisi olla se Ninjagoitten toi pääbeissi taisi olla jollain tommoselle veneellä, jos en nyt ihan väärin muista. Et ehkä se on se, mut hei, tuu muuten se vene, mikä oli aaksirikko tuonne veden alle. You crazy kids keep racing your vehicles in and out around that volcano. Just don't come crying to me if it erupts. Sorry, mä en ajatellut ihan noin pitkälle sitä kisaamista. Okei, siirrytään nyt Zaneillä pelaamaan nytten, niin katsotaan kuunnella samalla sitten noin kaikki Jane lauset, kun se lähtee pois pelistä. All right, I'm gonna go see my mom.
She gets worried if I don't call. If you need help, then feel free to call someone else next time. I'll see you guys later. You know, once you've dealt with all the bad guys. Okei, mennään Zane nyt on katto tonne veden alle. Mua kiinnostaa, että onks toi laiva niinku sama. No kyllä siinä on toi ihme. Joo, kyllä se sama on. Siinä on toi ihme moottori tai mikä ihme toi pyörä. Mä en nyt muista millä nimellä sitä kutsutaan, mutta se on siinä, ja sitten se puri on tossa. Niin joo, me kopioitiin se ja nostettiin tonne pinnalle. Sunkkeinen chunk bolt. Mä sitten onko toi ihan normaali chunk bolt sitten tuolla ylhäällä. Mutta täällä pedalla meillä on kisa jossa, jos mä sen täältä löydän. Täältä laivan takaa meille löytyy hieno kisa, kun nopeasti meidän pitää mennä tänään. 30 sekunnissa, okei, tää ei sit varmaan kovin pitkä kisa oottaa. Sitten mun pitää olla super ninja näitten juttujen kanssa. Ainakin toi, jos mulla on pohjaa, niin me aletaan kävelemään. Sitä ei ainakaan saa tapahtua. Okei, toi boostaminen on vähän vaarallista täällä veden alla, herranjestas. Okei, tossa mennyt uskallan boostata, siinä on sen verran avonaisempaa niin kuin aukkoa mennä. Vaikuttaa heti kyllä paljon mielenkiintoisemmat kisalta kuin toi Springfieldissä se veden alla, kisa täällä on sentään vähän niin kuin jotain haastetta ja tämmösiä mielenkiintoisia juttuja. Okei, mä myöhästyn! No, mutta ainakin hopeeta, se riittää mulle. Studit kyllä. Ihan rehellisesti sanottuna studiot on kyllä melkein parempi palkinto, koska mä tarvin niitä siihen renovationeihin. Mutta tässä oli kaikki kisat täältä Ninjagon maasta. Ja lopetetaan osa tähän. Tulkaa mukaan ensi kerralla, kun mennään tänne tehtävien pariin. Ja mä lupaan, että ne on parempia tehtäviä kuin Simpsonitten Open Worldissa. Tulkaa mukaan ensi kerralla ja siinä se on. Moikka moi!